No mitä tästä tulee, kun te valmistutte? No auto, ajoneuvoasentajia, että päässään korjaamolle töihin. Ja sitä molemmista tulee? Joo. No mitä kaikkea tällä alalla tehdään? Kaikenlaisia ajoneuvoja korjataan. Autojen korjausta? Täällä on ihan mopoista ja tuommoista. No miksi te olette hakenut tänne tälle alalle? No kaikki noin käsille tekeminen on aina kiinnostunut isän kanssa, kun isä on rekkakuski, niin sen mukaan olen kulkenut sitten korjaamassa rekkoja, ja niin siitä se sitten on varmaan lähtenyt. No onko opiskellut sellaista, kuin te odotitte, kun te haitte? Joo. Onko ollut positiivisia yllätyksiä? No täällä luokat on tosi mukavia, opettajat on tosi mukavia ja kannustavia, ja saa varmasti apua, jos tarvitsee. No mistä sitten tältä alalta valmistuneita voi pongailla työelämästä? No varmaan, kun jokaisella autokorjaamolla. No minkä tyyppiselle ihmiselle te suosittelisitte tätä alaa? No ihmiselle, joka on kiinnostunut vähänkään autopuolesta ja auton korjaamisesta, niin tämä on kyllä kätevä taito. Se kiinnostus varmaan on ihan suotavaa. Joo, se on, että varmasti jos ei kiinnosta yhtään, niin ei kannata tulla. Että täällä tarvitsee kyllä motivaatiota se hommaa. No mikä olisi semmoinen suurin hyöty, mitä jos osaa etukäteen, niin mitä täällä tarvii paljon? No, renkaiden vaihto, sitä tehdään paljon, mutta se ei ole kovin vaikeaa. Ja kuin perusasiat. No mitä sitten, kun täältä valmistuu ja sitten jos ei jääkään tälle alalle, niin onko tästä sitten jotakin hyötyä kuitenkin niin kuin loppuelämään nähden, että on käynyt tämän koulutuksen? No on kyllä, osa itse huoltaa kaikki autot, niin säästää ihan paljon rahaa. No mikä on ollut parasta tähän mennessä teidän opiskelutta aikana? No ehkä harjoittelujakso ja sitten täällä hallissa on saa oikeasti tehdä nyt ollenkaan ja oppii uutta koko ajan. Onko tästä kumpikaan ollut työssä oppimassa vielä? Minä olen. Missä sä olit? Mä olin tässä Kemiimassa tojuautolla. Mitä kaikkea siellä tehtiin? Mä lähinnä niin kun valmistelin uusia autoja, että laitoin kaikkia lisävarusteita, lämmittimiä ja mattoja. Ja sitten saatoin uudet renkaat vaihtaa alle, jos niitä oli jo vielä talvirenkaat, kun oli kevät kauena siellä. Ja jotain tämmöisiä. Ja sitten pääsin tekemään myös määräaikaishuoltoja autoihin.